Ei muuta kuin tervetuloa Papan Saha-video pariin. Papan Saha. Papan Saha Oy. Nyt sinä olet. Sinä et pääse edes kesätöihin. Ei pääse kesätöihin Et harjoitteluun, et minnekään. Niin. Pelkkä häiri. Tuntipalkkaa 1 papan. Niin. Ei käy. Niin. Noniin. Katsotaan nyt mitä on 10 lankkuu saatu. No niin. Niistä meni tosi hyvin. Kaikki muut paitsi tässä. Noniin. Ei se anna näyttää mitään. Tässä. Kato. Kato. Oho, mitäs siinä Tuolta käy? 4 senttistä ja tästä sentti. Oho. Mitä siinä käy? Siis se, että täällä. Siis en huomannut vasta sen jälkeen, kun oli liian myöhäistä. Niin. Hei. Tässä oli tällainen pahka. Joo. Ja kun mulla on niin pieni toi laippa. Niin joo. Ja kun se ajaa tästä, niin se saha lähti nousemaan. Ai jaa. Sitten mä olin silleen, että mitä helvettiä, yhtäkkiä tässä on vaan sentti. Joo. Pitäisi 4,5 senttistä tulla. No niin. Sen takia mä otin nyt tämän pahkan pois, koska totta kai Joo. toi linja tulee tästä. Niin. Niin se nostaa sen väkisin. Joo. Niin no. Et jos se olisi niinku se 50 senttinen laippa, niin sittenhän pystyisi saada sen kiertää se. Mut ei niinku. Ei taas käynyt mielessä. No ei. Oppia kaikki. No siis nää on nimenomaan. että Saha opettaa. Voi kertoa, että opettaa, mut hei. Niinku ensinnäkin. Ja tässä vielä tehdään rakkaalla stiilillä hommia. Juu. Norrköpingissä Mut ei täytyy- ole terää joo. vieläkään. Joo ja vasta se sanoi, että pitäisi tietää mikä se peräjako on Joo, sellaisessa Kiinan kikkareessa. just niin. Joo. Ja siis ihan oikein, niinhän onkin, että Kiinan paskahan se on, mutta tää on, onks muuten stilli saksalainen? En mä tiedä. No kommentoikaa. Sanoisin, että on. En ole siis todellakaan varma. Saksa No tai ehkä. ruotsi. Niin. Mutta sitten on ruotsalaisiksi liian hyvä. Niin. Sitten on pakko olla Tuu tänne saksa. sieltä. Niin, Joo, siis sieltä uittokalustosta vastattiin, että ei semmoisen kiinalaisen Norrköpingiin. niin että oli meillä kaikki terät, kaikki niinku jaot, Niin. kaikki ketjukoot. Niin, mutta Mut kun pitäisi. pitäisi tietää se perän välitys. Niin, perä. Eli ilmeisesti se, niinku täällä, mikä pyörittää sitä. Niin, Niin jos se on väärä, niin tietysti silloin se luistaa tai menee hammastus. niin. Joo. Mutta Niin. helvetin hyvä vastaus itse asiassa. Joo, no. Anteeksi, ei saanut Niin, kiloa. ja sitten suositteli käymään Savonlinnan tai Tampereen liikkeessä, no, niin ei olla lähelläkään. ei olla lähelläkään sitä paikkaa, niin tai kumpaakaan niistä, niin nyt sitten Ei, nyt vedetään stillillä niin kuin tillillä vedetään ja sitten sä ostat siihen sen perusterän siihen. Ostan, joo. Ja sen sitten koitan katsoa, kun Kiinan mulla ei paskaa. näissä ei laipat riitä. Et siinä mä tarvin 50 laippaa, kun tää on Hei, annappa se mun kamera Mutta alle. siis tästä kun nyt tulet katsomaan, niin tää on nyt 34 senttiä tää leveys. Joo, niin on. Eli se tulee ja tossa se esimerkiksi jää sinne, Niin, mutta se sahaa silti ihan hyvin. niin just riittää Koska stilli vai? on ihan helvetti hyvä. Voi helvetti, että toi on hyvä saha. No kop. No siis just niin, koska kyllähän toi aika kovilla on tossa. No niin, no. Hei, sä oot ihan paholainen taas tänään. No niin. Tänäänkin. Paki ottaa pakurin kääpäteen. Ai pakurin kääpää. Joo. Mä otan eka pakurin kääpää ja Joo. sit sen jälkeen mä lähden hakkaa 2 kiveä yhteen, että me saadaan tulet tonne. Koska kanavamme on tehnyt nyt muutoksen täyskäännöksen. Niin, mutta pitäisikö sun tehdä kiehisiä myöskin, että saadaan sytytettyä sitten. Hyvä pointti. Joo. Ja sen mitä mä laitoin äsken anomuksen kaupungille, niin mä haluan tänne kompostitarkastajan ja 10 maahanmuuttajaa heti. No Koska niin. haluan, Okei. Aha, nyt täällä taas. haluan heitä tukea. Hei hei. Noin. Ja taas tuli uusi lattialankku. Ja nyt se meni hyvin.
lattialankku. Noin, mitkä menee huonosti, ne pannaan tonne laavuun. Laavuun. Ja nämä, mitkä menee viimeisen päälle, niin niistä tulee saunan lauta. No niin, nythän sitten tulee tarkastaa. Laadun tarkastaja. Joo. Kyllä se maltto hyvin istuu tuossa. Yllättävän hyvin. Joo, katsomassa Joo. vaan kauempaa. Se ottanut, että pyörii enemmän. Mm, Mut niinku yllättävän. on hienoa kamaa. On kyllä se niinku mahtavaa. Hei! Onko sulla jotain puntissa? En huomannut. Ei. Se on puntis. Ei. Ei. Käytetyin sana. Se on kyllä, me ei puhuta enää kuin ei-kieltä. Joo. Mä oon papakaan ruvettu puhumaan ihan ei-kieltä vaan. Ei. Pikkusen. Jos pikkasen vaan. Joo, jokuhan se kommentoikin, että hänellä on kuulemma virtaa. Joo. Kiitos, että kerroit. Joo, ei oo huomattu. Joka päivä. Ei, mutta siis eihän yksikään koira meillä ole tollanen rasavi. No ei oo. Että toi menee ihan niinku jonnekin. Kun se Toi aloittaa ihan. sen 6 aamulla se aloittaa. Niin no, se tulee kuuntelemaan. Että... Hiljaa nousee. Joo, se tulee kuuntelemaan, että silmät Niin. aukeaa, niin siitä se lähtee Niin, ja päivä. jos ei avata, niin sit se alkaa vähän näin. Joo, niin, just niin. Oi, Erä on ihan unelmamies Niin no, verrattuna tuohon. just niin. No, vuoden sä sitä suunnittelitkin ja nyt sä Ja sitten... monta kertaa me sitä koitin toteuttaa, oli silleen, että ei helvetti ainakaan Miten näin. tää menee? Niin. Varmaan 4 kertaa. Siis, mullahan meni 1 kerta koko päivä. Niin meni. Ja sit mä aloin tekemään, että eihän tästä tullut hevohelvetti. Niin. Mut silloin mä en kyllä tiennyt, että että tänne ei tarvii olla täällä kiinni. Mm. Sehän oli se pointti, että mä tarviin pitemmän laipan. Niin. Mutta nyt kun se on vaan tossa kiinni, onhan siinä riskejä, että jos se lähtee irti siitä, niin sittenhän terä on paskana. Mutta ei ole ensimmäinen kerta, kun meillä on terä mennyt naulaa tai ruuviin tai johonkin muuhun. Niin. Mutta joo, ihan älyttömän hienoa tavaraa. Oh. Ja siis koko aika oppii, just niin kuin toi pahka tossa, niin mä ihmettelin näin. Niin. No, kyllä. Ja näkeehän se nytkin, kun se on tehnyt näin, kun se edellinen Niin, no. meni. Joo. Mutta ei silloin väliä, kun noit voi käyttää sit lyhyemmissä pätkissä, niin kuin vaikka Niin, tuohon no. laavuun. Niin. Laavun penkit ja muu. Niin. Tulloo niistä. Joo. No, jes. Joo. Se muuten joku voisi, kun meillä on kuitenkin näitä viisaampia katsojia, jotka ei paljon tarvita, niin kertoo, että kannattaako noin vaikka laavuun, saunaa nyt tietysti, niin kuin höylää ja sitten tavallaan sen jälkeen kun ne on Niin minkä, persevalmiita, niin kannattaako ne niinku, mikä pinta? niin, käsitellä millä. Sauna on varmaan saunasupinta Niin. tai mikä se on ja se vaha ja... Niin, mutta niin kuin Mutta esimerkiksi mikä tonne- laavu? Niin, just niin. Että kelottuuko ne siitä vai Niin. kannattaako se laittaa jollain lakalla, jollain kyllästeellä. Ei mitään havaita. Niin. Että jos sulla on vinkata jotain, miten jatkokäsitellä noin tai loppukäsitellä sitten, niin, siis just niin. niin Siis esimerkiksi just laavun loppukäsitellä penkit, Niin. niin Saunaa nyt joka Kirjoita- tapauksessa joku. napyttelehän nipinapi tonne videon alle. Niin, Videon alle tekstiä. niin. Me ollaan nimittäin niin fiksuja, että me tehdään palapelikin viikossa, missä lukee 2-4V. Jaha, okei. No nyt on pojille erilaiset purtavat. Nämä on kamelin nahkaa. Tuossa Porvoossa on yksi eläinkauppa, semmonen, mikä ei ole ketjussa, niin siellä on kyllä mitä ihmeellisimpiä tuotteita välillä. Niin nyt kokeillaan kamelin nahkaa Erälle. Ottaako Erä? Mitä se on? Kyllä häntä heiluu ainakin. Sinne lähti kamelin nahat. Oi vitsiläinen. Joo, alkaa puuparasta tehty. Tehtiin 10 lavaa lisää. Tai näitä mitä näitä ei enää pinna voi olla jotain tällaisia pienempiä. Kyllä siinä nyt taas pariksi viikoksi. Aika paljon menee päivässä puuta.
Flexifitti. Ei kun Lexifiksi. Niin latauslämmää kaivoon, niin tiedetään vähän paljon siihen menee. Toi on 2 vuotta vanhaa, mutta sen pitäisi olla ihan ok. Siinä on nyt massa. Ei tiedetä, onko liian lödö. Vähän lödöltä ehkä vaikuttaa. Sitten on niinku ainut suunnitelma, että toi kivi tulee tuohon keskelle. Ja muista ei ole mitään havaintoa. Noniin. Mene nyt siitä. Nyt olisi lämmätty. No, onhan se nyt paljon kivemman näköinen kuin se betonirengas. Pelkkä betonirengas, että oi vitsi, se on tommonen sieni nyt. Niin. Kivisieni. Kivijalkasieni siis. On kyllä on kiva. Kyllä nuo kivet vaan elävöittää ihan tosi paljon ja tuo ilmettä näihin, että On täysin samoin. tykätään ihan hirveästi. Jotkuhan ei tykkää, mutta se on sitten heidän hommansa. Me tykätään kyllä. Ja mikä se on seuraava reikä? Niin, Kilpihän sen sulle näyttää. Voi moro. Rupeahan kuule pikkuhiljaa. Rupeahan purkamaan siitä kattoa pois. Oltiin tuolla ihailemassa meidän kätten jälkiä, niin pappa meinasi astua tässä kiermeen päälle. Nyt se kierme on tuolla koira alla. Ihan kauhuissaan rankka. Ällätys. Inhoon. Onneksi on rantakäärä. Mutta sellaista. Vaarallinen tilanne. Liiteri voi romahtaa papan päälle. Ees koirat säilyy niinkö? Ees koirat säilyy sillä. Jeesus. No, papa sinne ottaa puuhan. En mä kyllä tiennyt oikeesti ikinä, että nuo on niinku näin kova ahtaan paikakaan, mutta tää on siis ihan kauhea. Ai joo. Tää on ihan siis niinku, tää on ihan sama kuin No mä oon tiennyt aina, että mulla on ahtaan Joo, paikan mutta tää on ihan sama kuin silloin saunassa, kun mä olin siellä terassialla. Niin, Ne alkaa niinku ihan hyperventiloimaan. niin, okei. En viitti katsoa edes sinne alle, kun Niin. Koska ahistaa sä vaan jo oot muuten. siellä kyykyssä ja niinku Niin. katsot, että ryömi. Ryömi, papi, ryömi. No niin, kato. Siellä et voi häslätä siinä koko ajan, kun papa yrittää rauhoittaa tilanne. Se ei auta, että siellä meet sinne. Oletko mä tuun sinne? Mene nyt siitä. Sä oot rottakoira ja meillä on hiiri sisällä ja sä et löydä sitäkään. Nyt mene siitä. Tuu pois nyt sieltä. Eli aloitettiin varaston siivous tai aitan siivous. Ja ajateltiin, että tehdään ylinen tonne, mihinkä saadaan venekamat tonne katorajaan. Kunnes huomattiin, että tätä ei ole tuettu millään tätä lattiaa, että ainahan se on notkunut. Niin tää iltapa meneekin sitten lattian tukemiseen. Kun nää on vuosikymmenen saatosta kaikki kaatunut, että on kyllä 45 asteen kulmassa. Mä sain sen tunkinkaan suoristettua jollain lailla. Sitten mä laitan tällaisia hätäratkaisuita. Niin,
vanhoja puhelinpylväitä, eli siis pelkkää arsenikkia ja ympäristösaastetta. On 5 kaikki eri mittaisia. En tietenkään enää muista mikä tulee mihkä, mutta sehän näkee. Ja Kallasurvon niitä paikalle ja laitoin kapillaarikatkon kuitenkin tohon alle, että tää on tällainen hätäratkaisu. Huomenna on luvattu ihan helvetinmaista sadetta. Niin kun sais nyt ton pohjan tehtyä silleen, että vois sitten sisällä dusailla aitan ylistä. Niin ei haittaa vaikka sataisen, saisi jotain tehtyä. Joo. Tää on tällainen köyhän miehen paalutus. Mä katsoin jotain YouTube-kanavaa, en muista yhtään mikä se oli. Niin se sanoi kuitenkin, että ärsyttää tehdä sellaisia hätäratkaisuja, miksei kerralla kunnolla. Niin voin kertoa, että tunnistin itseni. Ja mun kaikki ratkaisut on hätäratkaisuja. Ja sit joskus kun on aikaa ja voittaa lotossa, ettei tarvitse töissä käydä, niin sit sen jälkeen tehdään kunnolla. Huhhuh. Oho, tuliko liian lyhyt? Pikkusen tunkat, oi. Nyt tulee. Nyt tulee hiki eikä suorittamisesta. Tää on kyllä niinku paniikki. Huhhuh. No, ei oo hätää vielä hengissä. Niin. Joku muuten kommentoi siellä. Ihan hemmetin hyvin asiallisesti, että lopettais sen kiroilun. Täysin oikein. Ne on vaan voimasanoja, mitä tulee selkäytimestä, ei voi mitään. Ja sitten se, että niinku litkitään vaan olutta. Niin, totta sekin. Meillä on nimittäin aika välitön suhtautuminen sekä olueen että kiroiluun, että molemmat kuuluu meidän elämään ja se on niinku mun mielestä inhimillistä ja monen mielestä ei oo. Niin siitä jokainen tekee omat johtopäätöksensä. Tätä ei ole todellakaan pakko niinku katsoa. Tää ei ole mikään niinku näin elät hyvää elämää linja. Tää on lähinnä sellaista, että miten selvitään viikosta toiseen ilman rahaa. No, ei voi helvettiä, tää leikataan pois. Ei vittu. Ei niinku aina. Se olisi tänään se papan lempipään väliliiterin siivous. Ei vittu. Tätä niinku paskan määrä. Niin. Kaiken maailman pasanderia. Pappa rakentaa sinne tämmöstä ylistä nyt, että saadaan noi venekamat sinne. Joo, tarkoitushan olisi se, että kun tulee tänne liiteriin, niin sä näkisit kaikki. Niin, että mitä tää... Ei moottorisala. Niin, sukset. Niinku, Sukset. nythän tänne joo. Et sä näet, että missä mun sukset oli. Joo. Kauheasti oot kaipaillut sun suksia. Tossahan ne on. Montas kertaa oot hiihtänyt. Minä. Niillä. Nytte. No niin. Kuivan maan harjoitusta. Nämä on perinteiset. On, No niin.
Onko se korkean paikan leiri tiedossa sitten? Onko nää nyt sit mun suhteen? Älä nyt viitti, Kilpi. Ai, nää kumpikin muuten tällaiset. Ei kun noihan on monosaatana. Noihan on modernit. Niin, näähän on kato. Nää on tällaiset saapasmallit. Niin no. Joo. Vai meneeks näihin ees kuule? Ei kato, kun se on sellainen saapas, missä on sellainen tällainen niin. huuli. Joo, niin. Niin se tulee tuohon huuleen. Joo. Mutta ei meillä Se ole on saappaita näin. Näytäpä niitä sauvoja. Tää on tällainen uunasauva. Jaha. Ai jaha. Joo, kai se on tartuttava toimeen. Aika lohduttomalta näyttää, että tämä sikolätti tästä Niin, mutta ajattelin, kun tänään on luvattu niin paskaa ilmaa, niin tämähän on ihan optimipäivä tehdä. On. Tää on niin kuin ihan hemmetin. Joo, kun sais vähän niinku, että missä on mitäkin. Vieläkin on ne piitsituoli ja tyynyt on häviksissä täällä jossain. Mitkä? Piitsituoli ja ne mustat tyynyt. Ootko nähnyt? Ei. En minäkään. Joo. Saihan se mamma mut pakotettua tän siivoushommiin. Nyt tehdään tuollaiset yliset samalla tonne. Että saadaan noita paskoja lattiolta pois. Varsinkin kun on tällainen keli, että sataa niin helvetistä. Tää on niinku ihan oikeeta duunia tähän päivään. Saadaan venekamat tonne ylös ja laudat ja vanhat sukset ja putket ja tällaiset. Sitten meillä on tällaisia apureita täällä, kun ne ei ymmärrä, että tuolta tippuu välillä vasara ja niin kuin 2 kertaa tippunut, mutta onneksi nyt ei noitten päähän. Nyt pidetään kyllä pikku oluttauko, mutta mulla on vielä pitkät kalsarit jalassa ja mulla on ihan helvetin. Ja mulla on ihan helvetin. Siis kesällä pitkä, kohta juhannus. No, juhannuksena on tullut räntää parhaimmillaan. Oi hyvä. Mut nyt täytyy kyllä sanoa, että nyt on hiki. Et on aika luopua pitkistä kalsareista täksi päiväksi. Kestää ainakin vielä. Vähän kyllä pelottaa. No vähän kyllä pelottaa, että sieltäkö sä tuut, niin sitten kuvatodiste työpaikalle, että Aina Bramsteinille terveisiä. Bramsteinille terveisiä, että ihan oikeasti se tipahti täältä. Se ei kaatunut ruohonleikkuriin eikä mihinkään muuhun. Älä naurata. Että se tuli taas niin sanotusti katolta alas. Yli siltä alas. Voi vittu, tuolla on ampparipesä käynnissä. Onko? On tuolla. Ei vitsi, niin onkin, mä näen sen. Voi vittu. Mut miten se ei surise sitten? En vittu ainakaan kuulu. On muuten aika Sama kokoinen. Joo niin no, hyi helvetti. Oiskohan ne hyljännyt? Miten sä kapuilet nyt siellä? Mähän laitoin tätä täyteen raidiin. Niin, ne on varmaan hyljännyt sen. No niin. Vielä pappa järjestelee venepatjoja sinne. No joo, kun saadaan ne pois tästä. Niin no, saadaan toi Käsittämättömän määrän tilaa. Niin vie ja sit saadaan toi saakeli vanha sänky. Kato taas meinaa tikkaat vettää alta. Saattaa olla sairasloman paikka vielä tänä viikonloppuna. Voi jumala. Sitä On kyllä aika riskaa pelin näköistä ollut tuo sun tekeminen. Duunissa vähän ilmasta nyt sitä. Sait sulle vaikka väkisin. On touhu. Tosi hyvin kyllä tonne. Tosi hyvin toi ylinen kyllä vetää. Sai kaikki noin venekamat sinne ja tänne toiseen kaiken näköistä vanhaa suksea ja putkea ja sellaista mitä joku päivä tarvii, mutta ei nyt. Et nythän tästä niinku eteenpäin tää melkein menee ton meidän mamma ja designerin niinku touhuihin. Mä en tajun sitä hevohelvettiä tai vaikka laita minkä tahansa, mihin tahansa, niin se on väärässä paikassa. Onhan tässä hommaa vielä, mutta niinku pelkästään toi lattian niinku jumalauta ryönä, niin voi helvetti, sitä lähetä pois.
Souretaan. Tää on vähän niinku näillä... Souretaanipistooli, jossa vaan... Tää tulee tänne Jos sen saa vielä... Jos sen saa vaan niinku vielä tekohengitettyä. Täällä on kilpityönjohtaja. Entäs tämmönen? Kato, pyörähti kerran. Pyörähtikö? Joo. No sit akkulatauksia. Mä en edes muistanut, että mulla on tollanen. Toimiikohan toi siihen Työnjohtaja on siinä tarkastamassa lopputarkastusta? Nyt on siisti. Oh. Nyt on niinku ongelma, kun mamma on tän tehnyt, niin sitten vaan just ei löydä mitään. Mut nyt on niinku tilaa ihan eri stratosfäärissä. Täällä on mulle nää kävelykepitkin on valmiiksi. Niin on. Seuraava accidenttia varten. Just niin. Ihan mahtava. Ja kyllä mä nyt ehkä jotain täältä löydän. Niin. Huhhuh. Laitat virvelit tuohon. Tekemistä vaille valmis. Joo, mä heitin noin siikaa. Oho. Ehkä vois laittaa noita vetouistelupirveleitä. Kun ne on, aina kun ne on nurkassa, tiedätkö, niin ne on sellainen Sitten tuolla on meidän historiaosasto. Joo, nämä on tällaisia, mitkä oli mukana. Tuossa on historiaosasto. Tuolla on pikkutyökalupakki. Joo. Mutta mamma naulailee niitä. Niin. Ajateltiin, että toiseen ne laitetaan noita, että saadaan vähän paikan niin menneisyyttä. Ja noihan varmaan niin sakset ja tälleen terottamalla, niin varmaan saadaan ihan siis niinku oli siinä toimivia. muutama hämmästyttäväkin työkalu. Sellaisia, mistä ei tiedetä mitään. Ei niin. Mikä se oli se puinen? Se on tuolla. Se on tuolla. Ei jäi tonne. Hei, mutta pitäisikö se ottaa se? Ota hetki. Joo. Katsojille Arvotus, minkä oikeata vastausta ainakaan me ei tiedä. Niin katsojille nyt tulee kyllä kysymys, että mikäköhän työkalu tämmönen on mahtanut olla. Viedäs tuonne valoon. Et sanonut, että se on puuta. Tää on puuta. Näytäs vähän. Onko se joku harppi? Voisiko se olla harppi? Ei. Joku... Tää on jo puuta, tossa on niinku... Niin please kertokaa, te ootte viisaampia kuin me. Niin, mitä tällä on tehty? Mihin tää on tarkoitettu? Ei nimittäin mitään havaintoa. Joo. Vinkkaa video alle, jos tiedät. Just noin. No pojat, mitäs veikkaatte, että kuinka kauan menee? Kuinka kauan menee, että tää on taas kaos helvetti? Niinkö, etkö nyt kun kaikki on täällä paikoillaan, niin kauan menee, että pappa on räjäyttänyt nämä kaikki taas tähän keskelle lattiaa. Kun nyt voisi olettaa, että täältä jotain löytäisikin ja pystyisi tekemäänkin jotain. Oi hyvää päivää. Miten kauan? Laitetaanko sekkarit käyntiin? Laitetaan vaan. Tehdään niin. Tiedättekö mikä on yksi maailman parhaista tunteista? Se, että saat tehtyä lauantaina ton liiterin niin kuin ajateltiin. En olisi uskonut, saatiin. Niin sit laittaa aamu 9 aamusauna. Voin kertoa, että toimii. Ihan mahtavaa. Papa on saunassa. No. Mennäänkö Papa Don't Beachille, Kilpi? Mennäänkö Papa Don't Beachille? on sillä beachillä nimi. Mikä se oli? Papa Don't Beach. No justiinsa. Just. Näinköhän se ensi videossa se laavu alkaisi nousemaan. Nyt on nimittäin muut hommat tehty niin sanotusti. Siis mitä ihmettä se pesä tekee siellä ulkona? Sisäpesä. Kato, eräkin menee katsomaan. Mitä se pedin on tuonut ulos? Ei sitä saa ulos tuoda. No ei. Ei.
No niin. Tällaista juhannussäätä. Tai ei vielä juhannushaapasta huomenna. Tarjoilee. Koko päivän satanut aivan helvetisti. Nyt laitetaan aatonauton sauna päällä. Täällä on aika kalsakin. Täällä on kesäkuun 17 vai 18 päivä, niin pitää olla tuvassa takka päällä. Näin se on. Vesihommia laitetaan vedet kiehuun. Sitten kun on mahdollista, että meille tulee arvovaltaisia vieraita elokuussa käymään, niin piti dusata tällainen nukkumalaveri tähän kotaan. Tää on kyllä aika ok oloinen. Eli tuolla niin 3 autoa laitettiin lisää. Yksi tähän menee ainakin hyvin. Kahdesta ei vielä osassa on. Sen verran kalsa täällä, että pipo pitää olla päässä perkele. Juhannuksen aatoaattona. No, tätä pitää vielä vähän vahvistaa, mutta mä oon aika tyytyväinen tästä. Ja sitten maalataan noin jalat ja tehdä parit koetulet, kun tästä pääsee just kulkee, mutta aika lähellä tulipesäkettä, että varmaan pitää tähän käydä hakemaan ritilikkö vielä. Vaikka tässä ei ole kyllä räiskinyt niin kuin pari vuoteen, niin oikeastaan yhtään, mutta kun ajatellaan, että tossa on joku palava peitto kautta peite, niin se ei kyllä tarvii kuin se yhden niin kuin kipin. Eli tohon laittaisi ihan niin kuin tänne asti kipinäsuojaa, ettei räiskyisi ainakaan laverille. No, se on vielä vähän rakennusvaiheessa ja pikkusen prototyyppi, mutta kyllä se siitä tulee aika hyväksi. Ja pikkueräinen rahi, että pääsee pomppaa sinne hyvin. No niin, nyt lähdetään saunan lämmityspuuhiin. Kauhea räkätauti olla niin. Mammalla 2 viikkoa ja mulla nyt 5 päivää. Mitään järkeä. Kyllä se tästä. Muutama mieltä lämmittävä. Kyllä se siitä lähtee. Minkälaista tulee? Tätä tää on. Ikuista karvapesän riapottamista. Ja noi pyyhkeet tuolla taustalla ei ole meidän kylpypyyhkeitä. Saattaa olla joidenkin tassujen kanssa tekemistä. Ja terkkuja muuten sille samaiselle pariskunnalle, mikä on aikaisemminkin nähnyt tuolla. Ilmeisesti käsitin näin, että olisiko ollut sama pariskunta. Juhannusostoksilla oli tänään ja tulivat siinä taas hihasta nykäsemään niin sanotusti. Niin. Että joo, niin kuin puhuttiin, että tällä herralla riittää energiaa. Nyt se vetää sen pesän taas päällensä. Se mukaan jää se alle, kato. Se ovela. No, nyt pappa sai vaihdettua se uuden terän tuohon Norrköpingin.
Siis rupesin ihmettelemään, että mikä tää haju on, mutta siis mikä tos haisee? No, Kiina. Niin, Kiina varmaan. Siis, En mä edes haista mitään. Vaan ai jaa, no kun sulla on Käyhän siis nokka niin tukos, mut Joo, käy se siis kuumana ja onhan toi... on nimittäin semmonen en tiedä onko muovinen haju vai mikä helvetti on. Varmaan toi teräketju. Niin, Öljyhaju. Ehkä. kun se palaa. joo. Joo, mutta siis niinku oli se terästä kiinni, että ihan ok toi leikkaa. Joo, Vähän raffin jälkeen toi terähän on niinku aika niin on verrattuna noihin stilliin. stillin, on muuten huomaa kyllä, tulee aika raffiin jälkeen. Ja sit se, että vaikka tossa on kuutioit ihan hyvin, niin tossa on niinku suhteessa tosi paljon vähemmän vääntöä kuin tuossa stillissä. Ai sä juot pakurin kääpää taas, aina sahatessa Pakko juoda. nesteytystä. Joo, ei tätä helvetti niinku vedellä. Mut siis joo, ihan... Jos stilli on 5/5, niin toi on ehkä 2,5/5. niin, Et ihan Niin. hirveä ero niin. niin. Ensi kerran höymöilyihin vittu. Moro! Hyi saatana.